No niin, ollaan Jyväskylässä Tikkakoskella paikassa nimeltä Ränssin kievari ja tässä on Eräjärven Minna, paikayrittäjä. Ja kuinka kauan sulla on ollut tämä peukalo alla? 37 vuotta tuli nyt tammikuussa, kun meidän perhe tämän osti ja 37 vuotta aika kovaa työtä tässä tehty kyllä. Teillä on majoitusta ja pitopalvelutoimintaa, kesäteatteria ja mitä kaikkea mahdollista. No joo, eli pääsääntöisesti ihan varmaan tämä ruokapuoli meitä työllistää eniten, mutta että löytyy majoitusta tästä päärakennuksesta ja aitasta ja on huvilla ja löytyy saunapalvelut ja sitten on tietysti se tosiaan kesäteatteri pyörinyt 35. kesä tulossa. Tänä kesänä Deva Kukkude, Anita Hirvosen elämänkerta ja karavaanarialue löytyy ja kotaa tuolta rannasta ja siellä on tosiaan savusauna, rantasauna paljon, tynnyrisauna. Nehän on nyt ollut tänä keväänä tosi kovassa käytössä, mutta tämmöistä kokonaisvaltaista puuhastelua. Mittakaavasta ehkä kertoo, kohta on äitien päivä ja mainihit tuossa, että neljälle saalle on pöytä katettu. Niin, kun ihmettelit tätä kakkumäärää, niin 400 me otetaan jo. Joskus on otettu vähän enemmänkin, mutta täytyy olla armelias jo vähän itselleen, että pysyttäydytään 400. Mutta onhan se aina se vuoden kovin päivä kyllä. Tuossa on kuusi ajan takana on kesäteatteri. Minkälaista väkimäärää käy kesäteatterissa hyvänä, niin kuin normaalina kesänä? Nyt on koronavuodet, on tietysti vähän verottanut, mutta... Vuonna 2018 meillä oli Kari Tapion 15 kesää, saatiin yksi oikeudella ensimmäisen kerran niin kuin Kari Tapio, että sai kesäteatterissa esittää. Ja silloin meillä oli kyllä kaikki esitykset loppuun myyty, niin se tarkoitti, että 20 näytöstä ja 450 per näytös, niin meillä kävi se 9000 katsoja. No niin. Et viime kesä, 6300, että korona jätti jälkeensä ja teatterikansa ikääntyy ja onhan siinä monennäköisiä muutoksia tullut, mutta kyllä siihen 6300 sai olla ihan tyytyväinen. Ja semmoinen pieni erikoisuus, jolle saa hattua nostaa, niin sä itse toimit tuottajana. No kyllä, joo. Että ei ole sillä tavalla ostettuja näytöksiä, vaan sä puukkaat siihen näyttelijät. Ja... No joo, että joo. Nyt tällä hetkellä siihen Kari Tapioon aikanaan, niin nythän se menee, on erilaisia. Että Ränssin kievarin kaunis Anna oli sellainen, että ihan jokainen näyttelijä katseltiin ohjaajan kanssa. Mm. Ja vähän niin kuin tyyliin sopivaa ja semmoista. Tän Deva Kukkudenhän mä oon ostanut sitten niin kuin Joona Jalkaselta, Kari Tapion nuorimmalta pojalta, niin tavallaan valmiina pakettina, että mä maksan tietyn summan rahaa ja ne kattelee sitten näyttelijät ja oikeastaan niin kuin pitkälti kaiket. Me tehdään sitten kulissit itse ja vähän rekvisiittaa ja vaatteita ja sen semmoista, mutta kaksi erilaista projektia, mutta katsotaan, tämä on kuitenkin ehkä vähän helpompi mulle. Niin justiin. Miltä se tuntuu tuommoinen teatterihomma? Onko se, joka kesä kuitenkin vaihtuu siinä kuviot? Joka kesä on erilainen, joka kesän näyttelijät on erilaisia, aina on draamaa, sen voi sanoa, taiteilijoita, suuria persoonia, paljon samaa aikaa samalla pienellä alueella. Mutta se on kyllä mielenkiintoinen projekti, mutta on paljon ihmisiä, jotka kuvittelee, että se on ihan älyttömän helppoa pistää joku teatteri kasaan ja sormia napsauttamalla, että sehän on siinä, mutta mä teen valtavan määrän markkinointityötä, siis edelleen kirjeitä, sähköpostia, messuja, radiomainoksia, lehteä, joka paikka ja pitää kulkea olla ja aina niin kuin tavallaan markkinoida, että nyt tänä kesänä aletaan markkinoimaan jo seuraavan kesän teatteria. Niin just niin. Että se on semmoinen vuoden, että kun aina kuvittelet, että nyt voisi vähän huilata tässä, mutta sitten alkaa jo oikeastaan seuraavan kesäteatterin markkinointi, kun edellinen loppuu. Joo. Meillä on Minnan kanssa pitkä historia. Minä olen täällä kulkenut puukaa, jossa yötä, niin joku vajaa 20 vuotta. Varmaan. Tai sitä luokkaa. Joo. Jouni on ollut erittäin tyytyväinen. No Jouni on meiltä muutaman puun kaatanut jo täältä ja mökiltä ja vastarannalta kotoa ja kyllä. Mutta sen verran täytyy sanoa, että majoitustoiminta on se, mikä on myös äärimmäisen tärkeä meille, joka varmaan pelasti meidät niin kuin korona-aikaa. Ja se, että suurin osa meidän majoittujista on tosi pitkäaikaisia, että on käynyt sen 15-20 vuotta tässä näin. Että.
Ne on turistia ja työmatkalaisia ja tuossahan on Kuikan lavaa tanssilavan vieressä. Minkä verran käy tanssiva käy? No aika paljon käy. Että perjantai-illat, kun siellä on tanssit, niin voi sanoa, että pääsääntöisesti aika täyttä. Samoin keskiviikko naisten tanssit vielä suositumpia mun mielestä. Ja sitten se, että nykyään on näitä tanssi-ihmisiä, jotka kulkee matkailuautoilla ja vauvoilla. Mm, samoin kuin teatteriväkeä, että tuossa on tuo meidän iso alue, niin heitä on sitten kanssa aina niin kuin tanssi-iltoina paljon liikkeellä. Niin justiinsa. Sulla ei ole, majoitus ei ole niin kuin mitään luksusta, ehkä villaa lukuun ottamatta, mutta hintalaatusuhe on ihan kuningasluokkaa. Uskalletko mainostaa, mikä sulla on tässä päärakennuksessa esimerkiksi huoneen hinta ollut? Joo, yhden hengen huone on 55€ ja kahden hengen huone on 84€ sisältäen liinavaatteet ja pyyhkeet. Kohtuu hyvä aamupalankin. No niin. Mm. Ja sieltä löytyy tuolta kuusien välistä näkyy pilkottaa rantasauna ja kesällä varmaan lämpiä joka ilta. No kesällä toki sanotaan, että nyt tänä keväänä on lämmennyt saunat enemmän kuin monena vuonna, että on ollut oikein sellainen saunapuumi ja kesäisinhän me lämmitetään, että jos on majoittuja paljon, niin sitten toki joo. Ja sitten siellä on se pieni tynnörisauna, että jos ei kuin muutama halukas, niin sen me saadaan aika äkkiä. Mutta en suuremmassa käytössä. Kesällä tuo ranta tuossa on, kun siinä on hyvä hiekkaranta, uimaranta, niin ihmisten käy ihan vaan uimassa siinä. Ja paljutkin taitaa löytyä. Paljutkin löytyy, kyllä. Joo. No niin, tämmöinen pieni mainospätkä. Ränssin kievari Tikkakoski keskellä Suomea. Kyllä. Melkein Nelostien varressa. Hmm. Hyvä moottoritie tulee melkein perille asti. No niin, tervetuloa. Tervetuloa. Pieni yleissilmäys täältä tuvasta. Miehekkään kokoinen uuni. Pieni yleisnäkymä kesäteatterista. Sanatko sä, että 450 vettää tuo katsoma? Kyllä, kyllä. Siellä on aetta. Sielläkin on tullut oltua yötä. Kesän majoituksessa menee ihan täysillä. Sitten päärakennuksessa on alakerrassa ja yläkerrassa huoneita. Ken kaipaa vähän tasokkaampaa, niin löytyy tuommoinen villa. Sinne taitaa joku 6-80 henkeä mahtua nukkumaan. Siellä on sitten viimeisen päälle nykyaikaista kaikkia. Ei ole pitkä matka tuonne Rantsuunkaan.